ymmärtääkseni miettiä hoiksiin liittyvää kysymystä. Ihan vaan semmoinen kysymys, että tehdäänkö tällaista hoiksia niin kuin, esimerkiksi tällä musiikkialalla, vaikka nyt konservatoriolle tai jonnekin. Ei ole vaan tullut itselle vastaan, että tehdäänkö... En ole kuullut kyllä. En osaa vastata, en ole kuullut ainakaan itse. Varmaan useimmiten liittyy tämmöiseen jonkinsorttiseen perusopetukseen tai peruskouluun. En nyt tuohon kysymykseen en ole oikein vastannut. Sitä pitäisi kysellä sitten ihan enemmän, mutta jos ajatellaan, että mihin sitä hoiksia tarvitaan tai yksilöllistä suunnitelmaa ylipäätään, tai sitten vähän liittäen sitä tuohon äskeiseen, että mihin tarvitaan sitä nimeä sille erilaisuudelle. En puhu ihan välttämättä edes diagnoosista, vaan siitä nimeämisestä niin tuttu. Se on tietysti lukemisen ja kirjoittamisen vaikeus ja se näkyy siis niillä alueilla, voi olla ymmärtävässä lukemisessa, ihan siinä semmoisessa toisaalta teknisessä lukemisessa, eli lukeminen on hidasta ja semmoista takkuilevaa ja sehän, nuotithan on merkkejä ihan niin kuin kirjaimetkin. Eli se voi olla semmoista takkuilevaa, virhealtista, hitaampaa, sitten puhutusta kirjoitetusta kielestä puhutaan, niin kielivien sääntöjen käsittäminen voi olla vaikeaa. Samaten sitten nuotiluvussa, niin ihan samaten, että miten ymmärtää niiden nuottien suhdetta toisiinsa, eli sitä kokonaisuutta. Sitten ne voi vaihtaa paikkaa, jos niitä itse kirjoittaa. Ja sitten lukivaikeuteen voi liittyä tällaista motorista kömpelyyttä, jolloin tämmöinen niin kuin suorittava, oli se kirjoitus tai viirtäminen tai nuotin kirjoittaminen, niin se voi olla pulmallista, kun silmän ja käden yhteistyö ei pelaa niin hyvin. Mutta mikä on niin kuin yksi tämmöinen tärkeä asia, mikä minulle tulee tästä mieleen, niin lukivaikeuteen voi liittyä tämmöinen työmuistin kapeus.